tappion, pipi! Hei, mikä täällä kun oikein haisee? Olisitpa nähnyt, mitä kaikkea tein unessa. Hanti! Turku on full perse reidästä! Pääkinni! Jos otat minulta koskiin, saat rahaa! Jaa! Jospa lähtisit! Saatana intiaani! Moi! Minulla on sinulle tässä huora! Loistavaa! Hei nuori ja kaunis poika! Tule meille! Yeah. Kun olet vielä nuori! Mitä? Minä olen Riki Sorsan veli. Saattaa unta olla. Saattaa. Laitetaan kaikki punaiselle. Olen kansallisesta puolueesta. Minäpä väitän, että minä olen oikeus! Pidä sinä, kääpiö, turpas kiinni! Kumpi meistä on sinulle tärkeämpi, korppi vai minä? Korppi. Tarvitsen kiljua! Samaten. Senkin! Penis!